me varmaan lopettelemme. Asus soikoon! Nyt lähtee! Jimsin tuoteesittelyvideoista hyvää iltaa. Oikein hyvää. Tänään meillä on vuorossa Asuksen näppäimistö. Ja kyseessä on ROG Strix Flare näppäimistö. Ja varmaan arvaattekin mitä tässä on nyt sitten tulossa. Elikkä meillä on unboxaus, jonka jälkeen katselemme hieman tuotetta, minkä näköinen se on. Ja tämän jälkeen käymme läpi hieman ominaisuuksia. Ja pidemmittä puheitta käydään itse asiaan. Siinä on nyt tuote leviänä, ei ole leviänä vaan vielä paketissa, mutta mehän levitämme sen nyt tähän eteen siitä ensin hieman luukkua auki. Otetaan laatikosta ulos laatikko. Ja nyt kun olemme saaneet laatikosta laatikon, niin avatkaas tämä laatikko. Noin. Siellä on pehmustetta ja kangaspussukka, missä voisi kuvitella olevan... Joo. Siitä löytyy taas itse tuote, mutta kurkatkaamme se sitten lopuksi. Ja täältä pahvien alta paljastuu seuraavanlaisia tavaroita. Rannetuki, eli näppäimistöön saa tällaisen irroitettavan rannetuen, mikä on tällaista kaksoismateriaalia. Täältä löytyy tämmöinen brushhead harjattu, sitten on tämmöinen sileä ja tuolta löytyy tuo ROG Republic of Gamers logo. Siellä on kumitassut, että se sitten täysillä liuu pitkin pöytää. Seuraavaksi löytyy pussukka, mistä löytyy. Tämä on taas tuttu Quick Start Guide. 2 kappaletta tarroja on musta ja harmaa. Sekä löytyy tämmönen palikka. Me palaamme tähän dekomeen palikkaan tässä. Ja sitten kun hyökkäämme tuon itse tuotteen kimppuun. Ja kyseessähän on tämä ROG Strix Flare näppäimistö, kuten alussa jo mainittiinkin. Ja kuten tästä nyt tutkailemme tätä näppäimistöä, niin ensitöikseen pistää silmään, eli nämä reunat ovat tätä nykymuodin tyylistä matalaa, eli tänne jää tällainen, näkyy tämä näppäimistön alareuna hyvin, eikä se nouse tähän näppäimistön tasolle tämä reunus niin kuin NS ennen muinoin, tai tämä niin sanottu normiluukki, vaan tässä on tällainen sama, eli sieltä sitten tulee myös hieman tuolta valoefektiä, kun tämäkin on kuitenkin RGB-näppäimistö. Muuten tässä on sama ulkoasu kuin tässä, voidaan pistää tuo itse asiassa kiinni. Ja näin tulee kiinni tämä rannettukin tähän näppäimistöön, ja tämä brushhead luukki sitten jatkuu täältä näppäimistön halki. Ja upeasti viistottaa tässä tämän ROG-logon ja muu on tätä tällaista tavallista tasaista muovia. Ja nyt kun olemme kytkeneet tähän hieman tätä virtaa, niin näemme täällä nyt miten valot juoksentelevat siellä tyylikkäästi pisin näppäimistöä Rainbow-efektillä. Ja tästä nyt, kun aikaisemmin puhuin tästä, että ei ole näitä reunuksia, niin näkyy täältä alta myös nämä valoefektit. Muuten tästä, kun tutkimme näitä nappeja, meiltä löytyy tutut ja turvalliset numpad nuolinäppäimet, eli siis löytyy kaikki tavalliset näppäimet, mutta täältä yläreunasta löytyy sitten volyymin siis äänen voimakkuuden säätö. Meillä on Windows-napin lukitusnäppäin, tuosta saa sitten määriteltyä näitä ledien kirkkauksia, ja sitten löytyy medianäppäimet siitä vierestä. Ja täältä löytyy sitten tämmönen Asus-logo, mikä on nyt sitten irrotettavissa oleva palikka. Ja kuten tuossa aikaisemmin unboxauksessa oli tämä Decome Plexipala, niin tähän voi sitten oman logonsa, minkä haluaa, ja lykätä sen tänne paikalleen hohtamaan siellä upeasti. Tämmöisenä uutena näppäimistötrendinä, mikä nyt alkaa tulla, niin täältä löytyy oikealta ja vasemmalta näppäimistön takaa tällaiset heijastavat valoelementit, jotka sitten heijastuvat siihen työpöydälle, ja näin ollen siinäkin tuovat taas oman tällaisen valoefektin siihen kaiken muun valoefektin sekaan, koska se on nyt in. LEDejä pitää olla miljoonia. Ja tämä LEDihän on tietenkin yhteen sopiva Asuksen AuraSync
valaisutoiminnon kanssa, eli pystytään sitten synkkaamaan useampi laite kerrallaan ja näiden avulla sitten valot saadaan menemään aina vain upeammin ja upeammin. Ja tietenkin sitten softalla pystytään muuttamaan tätä valoefektiä sitten joko tästä sateenkaariefektistä erilaisiin painallustehosteisiin, jolloin siis valot syttyvät kun nappia painaa tai lähtee semmoisia juttuja tai niin ja näin. Näppäimistöä löytyy punaisilla ja ruskeilla Sherry MX-kytkimillä. Ja kaikki näppäimet ovat makrotettavissa. Lisäksi täältä löytyy sitten vielä USB pass-through, eli sieltä löytyy sitten yksi kappale USB-portteja tästä sitten näppäimistön ja hiiren läheisyydestä. Tämä oli tällä kertaa tässä, joten me lopettelemme näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on taas ensi kertaa, joten morjesta!